Suomen Turku julisti joulurauhan vajaat 3 viikkoa sitten. Sitä vain mietin, että koskakohan se joulurauha päättyy. Sitä ei siinä julistuksessa kerrota. Jossakin vaiheessa joulurauha varmaan kuitenkin päättyy, kun se pitää joka vuosi uudestaan julistaa. Loppuukohan joulurauha loppiaiseen? Siis tarkoittaisi viime lauantaita. Loppiaista pidetään joulun päätöksenä, siihen itse sanakin taitaa viitata. Päättyy joulu, vaikkei kenkään sois, joulukuusi viedään pois, pois, pois. Vanhastaan joulun ajan on katsottu jatkuva vielä loppiaisen jälkeenkin, nimittäin Nuutin päivään asti. Nuutin päivä on tammikuun 13. Juuriltani satakuntalaisena, joskin suurimman osan elämääni muualla kuin Satakunnassa eläneenä, olen itsekin lapsena kulkenut nuuttipukkina, mikä on muuten ollut aika vaivaannuttavaa hommaa sellaisessa kulttuuriperinnöttömyydessä, missä ei nuuttipukeista mitään tiedetä. Jos ei malta luopua joulukoristeista vielä nuutinpäivänäkään, ei ole mitään hätää. Vihoviimeisenä joulun takarajana pidetään usein kynttilän päivää, joka tänä vuonna on helmikuun 4. Sellainen seremoniallinen joulurauha, joka keskiaikaisen kaupungin torilla julistetaan. Suomessa muuten Turun lisäksi ainakin Raumalla julistetaan joulurauha. Se seremoniallinen joulurauha päättyy aikanaan, mutta jotakin ikuista ja pysyvää joulusta jää silloinkin, kun viimeisetkin koristeet on pakattu odottamaan seuraavaa joulua. Betlehemin tähti loistaa meille pimeydessä ja kuoleman varjossa eläville, vaikka emme aina sitä valoa näkisikään.